saatiin tarpeeksemme jo tästä meiningistä, niin otettiin tämmönen vähän isompi vene ja lähdetään. Nähdään huomenna Tampereella. Älä tiputa mua, älä tiputa mua! Atte pistää veneen. Mä oon siellä pyystää tän ruoan. Kauhee tää vauhti. Näin tuolta hei. Reppokin kävi. Tuli heti. Harvinainen tapahtuma. Tuolla on toi Turun satama, mistä me tultiin tuolla. Mitäs me ollaan 7 tuntia nyt tultu? Joo, ja tästä luokkaa. Ilman yhden pysähdyksen taktiikalla. Täällä vähän tällä.